Hei, olen Tania Avdeeva. Haluan jakaa kanssasi Drying Boosterin hyödyt ja omat kokemuksesi sen käytöstä. Drying Booster on todella hyödyllinen. Se auttaa poistamaan ylimääräistä nesteitä kehosta, parantaa ruoan sulatusta, antaa piristystä ja energiaa tavoitteiden saavuttamiseen. Yhdistettynä Smart Go-cocktailin se toimii erittäin hyvin. Olen itse saavuttanut useita tavoitteita sen avulla. Käynnistänyt puhdistusohjelmaa tai painonpudotuksen, kehittänyt uusia terveellisiä ruokailutottumuksia. Olen jättänyt kahvin pois ja nautinut treenistä enemmän. Drying Booster sisältää monia hyödyllisiä kasvisperäisiä aineosia. Vihreä teen ja guaranan uute nopeuttavat aineenvaihduntaa. Papaja edistää ruoansulatusta. Voi kukka auttaa poistamaan ylimääräisiä nesteitä kehosta. Ananas parantaa ruoansulatusta. Drying Booster miellyttävä makuinen ja helppo käyttää. Voit ottaa annoksen mukasi ja juoda se treenin aikana. Sen avulla hikoilen tehokkaasti kuin koskaan ennen. Suosittelen Drying Booster sinullekin.